Tämä taitava kiinalainen mies on mestari ammatissaan ja leikkaa helposti kurkun ohuiksi viipaleiksi pienestä päästä. Tätä laitetta, joka tunnetaan yleisesti metallipuristimena tai hydraulipuristimena, käytetään muotoilemaan erilaisia metalliesineitä, kuten terästä ja muita seoksia, valtavalla paineella. Se toimii sijoittamalla metallilevy tai kappale kahden muotin väliin, jotka puristavat sen haluttuun muotoon. Hydrauliikkajärjestelmä tuottaa voimaa nesteen paineen avulla, mikä varmistaa tarkan hallinnan muovausprosessissa. Muotin suunnittelusta riippuen laite voi tuottaa monimutkaisia muotoja suurella tarkkuudella. Kehittyneet mallit voivat työstää monenlaisia metalleja, kevyestä alumiinista raskaaseen teräkseen. Prosessi on tehokas, monipuolinen ja välttämätön monilla teollisuuden aloilla, autoalasta rakennusteollisuuteen. Työntekijä käytti älyään nostaakseen kappaleen taitavasti, jolloin tarvittiin vain vähän voimaa tai vaivannäköä. Taitava kiinalainen mies veistää vesimelonia tarkasti, pakaten jokaisen palan nopeasti ja sulavasti. Suklaan irrottamisprosessi sisältää yleensä varovaista raaputtamista tai pyyhkimistä pinnoilta. Sujuva ja vaivaton irrottaminen luo visuaalisesti ja fyysisesti miellyttävän kokemuksen. Mustien kulhojen valmistusprosessi voi olla lumoava käsityöläisten käyttämien rytmisten ja sulavien tekniikoiden ansiosta. Mustien kulhojen valmistusprosessi on todella lumoava, erityisesti kun käsityöläiset työskentelevät rytmikkäästi. Saven pyöritys kiekolla, muotoilu, kiillotus ja sitten kauniiden kuvioiden luominen, kaikki tämä on uskomattoman kiehtovaa katsottavaa. Työntekijä täyttää säiliön napolilaisella jäätelöllä, joka tulee koneesta ja keostaa sen tarkasti. Teen tätä työtä koko päivän, koska se on yksinkertaista ja tyydyttävää. Tämä näyttää, kuinka kiinalainen maanviljelijä huolehtii pelloistaan luonnonmukaisilla menetelmillä kasvattaen puhtaita, energiaa täynnä olevia vihanneksia. Painopiste on kestävissä viljelykäytännöissä, jotka asettavat etusijalle terveyden ja laadun. Hänen omistautumisensa takaa tuoreet, ravinteikkaat tuotteet suoraan maasta. Tämä laite hoitaa tehokkaasti sekä pakkaamisen että ompelun yhdessä automatisoidussa prosessissa. Se sulkee tuotteet ja ompelee ne siististi.
Katso näitä kiinalaisia työntekijöitä, jotka poimivat saippuat ja pakkaavat ne salaman nopeasti. Heidän tehokkuutensa ja nopeutensa prosessin käsittelyssä ovat todella vaikuttavia. Vau, mitä täällä tapahtuu? Nämä työntekijät liikkuvat niin hitaasti, että se on melkein hämmentävää. Ehkä heille maksetaan vähemmän, tai ehkä työn luonne sallii niin rennon tahdin. Haluaisitko tehdä tällaista työtä? Minä haluaisin, koska käytännössä voisi ottaa nokoset työn aikana. Se on hauska tilanne, jossa hidas työskentely voisi oikeasti olla hyödyllistä. Nämä työntekijät suorittavat tehtävänsä virheettömästi ja ainutlaatuisella tavalla ilman, että he käyttävät käsiään. Vopa Railway ravintola, joka sijaitsee Wenceslauksen aukiolla Prahassa, tarjoaa ainutlaatuisen ruokailukokemuksen, joka yhdistää hyvän ruoan ja leikkisän junateeman. Asiakkaat voivat nauttia aterioistaan samalla kun katsovat pienoisjunien kuljettavan juomia ja ruokaa suoraan heidän pöytiinsä, mikä luo hauskan näyn. Ravintolassa on viihtyisä ja kutsuva tunnelma, rautateiden inspiroima sisustus ja mukavat istumapaikat. Sen laaja menu tarjoaa monenlaisia ruokia, mukaan lukien tsekkiläisiä erikoisuuksia ja kansainvälisiä ruokia. Kaiken kaikkiaan se on hauska ja mieleenpainuva kohde perheille ja turisteille.